Varsinainen pääaiheemme taas kerran on suorapuheisuus. Ja nyt kyse on maahanmuuttajista. Miten suhtaudutaan, miten pitäisi suhtautua, miten maahanmuuttajien pitäisi suhtautua uuteen kotimaahansa. Ja ennen kaikkea, miksi asioista ei puhuta suoraan. Sitä paitsi, kun kirjoitin noita lauseita, jotka juuri sanoin, kirjoitin ensin alitajuisesti, miten heihin suhtaudutaan, miten heihin pitäisi suhtautua. Aivan kuin tätä lähetystä katsoisivat vain Suomessa syntyneet. Mutta mennään ensin Ruotsiin, jotta ymmärtäisimme, mitä meillä Suomessa on helposti vielä edessäpäin. Poliisi osoittelee aseella lapsia keskellä päivää malmööläisessä Rosengårdin lähiössä. Mistä oikein on kysymys? Netissä julkaistu kännykkävideo puhuu karua kieltä. Poliisi ja maahanmuuttajanuoret ovat olleet Malmön Rosengårdissa sotajalalla pitkään. Poliisi saa täällä helposti niskaansa kiviä ja kananmunia. Nyt Ramelsvägenillä on upouusi roskalaatikko. Entinen roskakatos poltettiin äskettäin. Tuhopoltot ja levottomuudet toivat Malmöön maahanmuuttajalähiöiden ongelmat jälleen otsikoihin. Tämä Härkårdin alue täällä Malmössä kuuluu Ruotsin pahamaineisimpiin lähiöihin. Monien mielestä tämä on myös kouluesimerkki kansankodin epäonnistuneesta yhteiskuntasuunnittelusta. Tällä pienellä alueella asuu valtava määrä ihmisiä ja asukkaista 97% on ulkomaalaistaustaisia. Pienelle alueelle on kasautunut työttömyyttä, asunto-ongelmia, köyhyyttä ja syrjäytymistä. Monet pelkäävät, että pahempaa on vielä tulossa. Man kan inte säga vad det ska hända här i Rosengård. Det kan hända någonting när som helst. Så det är ett problem här. Mutta Rosengårdissa on kyllästytty myös alueen kohumaineeseen. Kameramme herättää selvästi ärtymystä. Tilanne laukeaa, kun paikalle osuu sattumalta poliisi. Tunnelma on kovin jännittynyt. Synkkänä alueen tilanteen näkee myös sosiaalidemokraattinen kunnallispoliitikko. Det finns en desperation bland människorna på Rosengård. De är desperata. Jos är en scenario där segregationen ökar, där vi har flera barn och ungdomar som inte kan klara skolan. Och de känner sig helt utanför samhället. Vi försöker så mycket det går. Men jag menar att detta kan inte fortsätta så här. Konstantinides muutti itse Kreikasta Ruotsiin yli 30 vuotta sitten. Tuolloin Rosengård oli vasta rakennettu. Malmö tarvitsi kipeästi työvoimaa telakoille ja metalliteollisuuteen. Rakennemuutos ja Kiina-ilmiö ovat nyt vieneet teollisuuskaupungin perinteiset työpaikat samaan aikaan, kun pakolaisvirrat maailman kriisikeskuksista ovat kasvaneet. Maahanmuuttajat ovat jääneet tyhjän päälle eristyksiin lähiönsä. De mår inte bra av att leva på socialbidrag år efter år. De vill klara sig själva faktiskt. Och de vill ha ett bättre framtid för barnen. Mutta palataan Härkårdiin. Nyt saamme mukaamme katuuskottavan oppaan. Härkårdissa kasvanut iranilaissyntyinen Behrang Miri on musiikkipedagogi ja ennen kaikkea tunnettu rap-artisti, maahanmuuttajalähiön oma ääni. Människor har fördomar mot oss som gillar att chilla på City Gross. Men vi är Sveriges nya elit. Vi är de som inte ska ta emot något skit. Vi är invandrare som ses som kriminella, men faktiskt alla i Rosengård är väldigt, väldigt snälla. Behrang Miri tekee Rosengårdissa vapaaehtoista nuorisotyötä. Hän tuntee katujen ongelmat ja puhuu maahanmuuttajanuorten kieltä. Nästa vecka också klockan 6, okej? Vi ska göra klart rap-låtarna och sen ska vi spela in dem och göra en fet grej. Vi ska uppträda och spela in dem. Rosengårdin nuorten kanssa Miri on tehnyt muun muassa rap-videon, jossa kerrotaan palokunnan työstä. Videon taustalla on se ikävä asia, että Rosengårdissa poliisin lisäksi myös palomiehet saavat herkästi kiviä niskaansa. Palokunta tulee nykyään paikalle aina poliisin turvaamana. Osa alueen nuorisosta kokee kaikki viranomaiset vihollisekseen.
Mirin mukaan tuhopoltot ja häiriköinti ovat epätoivoisia hätähuutoja. Det är frustrationer. Och det handlar inte om vem som gör det. För det spelar ingen roll vem som gör det. Det handlar om varför händer detta. Och det händer på grund av att man har neglekterat. Man har inte lyssnat på området under år. Behrang Mirin mielestä Ruotsi on kehittymässä kohti jonkinlaista luokkayhteiskuntaa. Vauras Volvo-Ruotsi ja lähiöiden uusköyhät maahanmuuttajat asuvat omissa maailmoissaan. Mirin mukaan perinteinen Ruotsi ei ole huomannut, että koko ruotsalaisuuden käsite on muuttunut. Mellan Sverige, jag kan inte se svenska som människor som är främlingsfientliga. Jag ser svenska som människor som är öppna, men som tyvärr inte har en etablerad relation med folk från Rosengård. Vi måste skapa en etablerad relation mellan den svenska som kör sin Volvo med en Rosengårdsbo här som cyklar. Lasten sopeutumisongelmaa pahentaa, että edes kouluissa ei näe ruotsalaislapsia. Aikuisten ongelma taas on syrjäytyminen työttömyyden takia. All the problem here in Rosengård is because the administration of the social and arbetsförmedlingar are also. This is all the problem. I have an experience before. They don't want us to work. This is the first problem because the work is for the Swedish people. Ja kierre on valmis. Köyhyyden takia ei lähiöstä voi mihinkään muuttaakaan. Ulkona on jo pimeää. Irakilainen kirvesmies Khaled Kamal kuuluu niihin harvoihin onnekkaisiin täällä, jotka valmistautuvat huomiseen työpäivään. Don Musa blanda som invandra med svenska. Med svenska. De måste blanda. De kan inte sitta alla tillsammans. Vi kan inte göra svenska. Vi kan inte prata svenska. Som du vill flytta härifrån? Jag vill flytta imorgon när man flyttar lägenhet. Khaled Kemal uskoo haaveeseensa ja aikoo viedä perheensä pois rauhattomasta lähiöstä ja päästä sisälle ruotsalaiseen yhteiskuntaan. Tuhannet muut jäävät tänne, mutta ainakin Behrang Miri uskoo, että toivoa on vielä kaikilla. Vi är inte skurkar. Vi tar pantburkar till och med för att panta för att få en slant. Va? Vi vill inte leva på socialen. Vi vill jobba. Jag är en radikalen. Jag är galen ibland. En applåd, kom igen. En applåd. Underbara ungdomar. This is the best youths in the world, you know. Wonderful kids. Täällä Suomessakin on kuultu kansan parista varovaisia toiveita siitä, että meillä Ruotsin kaltaisten maahanmuuttajaslummien syntyminen pitäisi välttää. Ainakin Helsingissä ja Turussa on lähiöitä tai niiden osia, joissa siirtolaistaustaisen väen osuus nousee 25%. Me kuvasimme ja haastattelimme ihmisiä itähelsinkiläisessä Vesalan kaupunginosassa. Tämä on erittäin hyvää yhteiseloa ollut. Mistä se johtuu? No, ehkä me olemme sen verran suvaitsevaisia sitten. Itä-helsinkiläisessä Vesalassa useat talotoimikunnat haluavat rajoittaa maahanmuuttajien määrän korkeintaan 30% kussakin talossa. 10 viime vuoden aikana kaupungin vuokra-asuntoihin on muuttanut ensin virolaisia ja venäläisiä, sitten somaleja ja muita kansallisuuksia. Kun tulee, on paljon maahanmuuttajia ja kun kaikki vieras ja outohan se pelottaa ja ihmetyttää ja ei uskalleta ottaa yhteyttä. Ja sitten se on justi, että maahanmuuttajat on myös pelokkaita meitä kohtaan. Niin kuin vähän kontakteja keskenään. Hirveän vähän. Ja sitten kun niitä on useampi perhe samasta maasta, niin niihin tahtoo tulla semmoinen niin sanottu kahvikuppikunta. Ja sitten ne ei uskalla missään nimessä. Lapset on ainoat, mitkä sitten ottaa tuolla pihalla kontaktia toinen toisiinsa.